Suomalaiset ovat niittäneet mainetta useilla elämän saroilla. Keihäänheitto, kestävyysjuoksu, oopperalaulu. Tänään tutustumme kuitenkin miehiin, jotka kirjaimellisesti tallaavat Suomea koko maailman tietoisuuteen. Tamppaajiin. Tamppauksessa pyritään astumaan jokainen kohta maan pinnalta. Saattaa kuulostaa vaikealta, mutta kansanomaisesti tämä tarkoittaa sitä, että jokaisesta hehtaarista tampataan jokainen aari, jokaisesta aarista jokainen neliömetri. Jokainen neliömetri jakautuu noin 35 tamppiin, joka on pienin yksikkö tamppauksessa. Se on kahden toisissaan kiinni olevan kengän muodostaman kuvion peittävä alue. Eli tamppaus on tarkkaa hommaa. Tässä on tamppaaja Erik Loka, Kalkun rusakko, joka juuri on aloittamassa urakkaansa. Valmentajana ja virallisena valvojana toimii kuuluisa Holvastin Tana Rauno Mäkynen, joka on jo tampannut koko maapallon kertaalleen. Tamppauksessa tällaisen työn suorittanutta kutsutaan yksinkertaisesti arvonimellä Tamppo. Maailmassa on yksi ihminen, joka on suorittanut kolminkertaisen tampon, eli tampannut maailman 3 kertaan. Hän on japanilainen Tamponi, Kenji Nakami. Tamppo Rauno Mäkynen, mikä on Tampon tehtävä tamppauksessa? Tamppo paitsi valmentaa, hän myös valvoo tamppausta. Tässä neliömetrin alue on rajattu luotilangalla, jotenka voidaan aloittaa tamppaus. Tampattuaan neliömetrin alueen tamppaaja on suorittanut 1 tamppion. Näin jatketaan, kunnes on tampattu koko hehtaarin alue, eli tampaksi. Tämä kirjataan peruskarttaan eri tampastoon. Tamppo antaa myös valmennusohjeita ja tekniikkavinkkejä tamppaajalle. Sä et paina polvilla, vaan nimenomaan lantilla. Joo. No nyt mä tajusin. Joo, mä kokeilin. Tää parempi. Joo. Tamppaajan varusteista tärkeimmät ovat luonnollisesti kengät, tampakkeet. Housut ovat polvesta joustavat ja löysät, niitä kutsutaan nimellä housut. Jäämme nyt mielenkiinnolla seuraamaan Mäkysen ja Lokan lähes ylivoimaista urakkaa. Edessä ovat Siperian erämaat, Ural, Antillit ja tietenkin kuningas Himalaja, Afrikan sademetsät, leijonien savannit, pingviinien etelämanner. Aikaa siis tulee vierähtämään useita vuosia. Tamppo Rauno Mäkynen tulee olemaan kuitenkin meidän kirjeenvaihtajamme. Hän tulee kertomaan Erik Lokan vaiheista. Erik Loka on tänä päivänä vielä nuori poika, mutta tampattuaan koko maapallo hän palaa kotio kypsänä ja aikuisena miehenä.